Moi kaikki! Nyt on aika Laikan kirjanurkkauksen. Eli kun me tehtiin Tuin kanssa aina välillä tuommoisia kirjaesittelyjä, että mitä me luetaan, koska me luetaan kumpikin aika paljon nykyään, niin ihmiset myöskin toivoi sitä, että se olisi lopussa, että se voi skipata, jos ei kiinnosta. Ja nyt mä ajattelin, että mä teen ihan tämmöisen erillisen, kokonaan erillisen esittelyn näistä. Että tää on tosi spontaania ja täysin ei-suunniteltua. Mä samalla myös vähän harjoittelen, että miten kirjavinkkausta ylipäänsä tehdään. Mä en ole koskaan tehnyt sitä. Kävin koulutuksessa kyllä kerran Mynämäellä, mutta mä en silti ole vielä kertaakaan vinkannut kirjoja. Tää on nyt ihan eka kerta. Ja katsotaan, mihin tää menee. Mä oon nyt yksin kotona, koska Tui on Valtsun kanssa näyttelyssä Pöytyällä ja sillä on Maunokin mukana. Eli nyt ei pitäisi tulla mitään koiraääniä. Kissa-ääniä voi tulla, koska ropulla on varsinkin tapana kulkea ympäriinsä ja ulista. Mutta ihan ekaksi tähän alkuun mä esittelen käsityökirjat, eli jos on tullut niitä kuulemaan, niin pääsee sitten saman tien jatkamaan jonkun muun homman parissa. Ja niitä mulla ei nyt kauhean monta tässä ole, eikä yhtäkään ne ole kirjaa. Koska niitä saa ehdeltyä siinä podcastissa, kun ne kiinnostaa ihmisiä sille yleisesti ottaen. Mutta voisin ihan ekaksi näyttää tämmösen, kun Tuita kiinnostaisi tavallaan ehkä niin kuin scrapata ja tehdä semmosia art journal taidepäiväkirjoja, niin mä otin sitten tällaisen. Tää on ihanat albumit ja tekijänä on Minna Enqvist. Ja tässä opastetaan scrappauksen perusteisiin, materiaaleihin, ja väreihin ja työvälineisiin. Tässä on paljon esimerkkitöitä. Eli ihan tämmösiä, näin olen skräpännyt ja mitä materiaaleja ja tekniikoita siihen käyttänyt ja miten tällainen sivu tehdään. Ja musta oli hirveän hyvä siinä mielessä justiinsa, että tämä kertoo tosi suoraan, että mitä sun pitää tarkalleen ottaen tehdä, että sä et aikajaksi jotakin tämän näköistä. Ja se on mulla ainakin hirveän tärkeää, kun mä opettelen jotain uutta, että saa sellaisen ohjeistuksen, joka kertoo suoraan, että tällä tavalla teet. Et askel 1, askel 2, askel 3. Et siitä voi, sen jälkeen kun on oppinut tekniikat, niin pystyy ihan eri tavalla sitten improvisoimaan. Ja ennen kaikkea mä tykkään tämän kirjan filosofiasta. Ja tässä on tällainen aivan mahtava. Tämä pätee ihan kaikkeen käsityöharrastamiseen ja harrastamiseen ehkä vielä muutenkin. 5 vinkkiä alkuun, jotka mä joudut lukea teille ääneen. Vinkki 1. Älä osta kaikkea heti. Kun aloittaa harrastuksen, tulee helposti tehtyä virhehankintoja. Jos omalla paikkakunnalla ei ole varsinaista askarteluliikettä, saattaa tulla ostettua askartelutarvikkeita silloin, kun niitä löytää. Miettivätkö sen tarkemmin, sopivatko ne omaan tyyliin. Toisaalta oma tyyli kehittyy vasta tehdessä ja niiden virheostosten kautta. Tämä pätee myös neulomiseen, että kaikkea lankaa ei tarvitse ostaa heti, vaikka jotakin lankaa tarvitsee. Mutta kyllä se yleensä huomaa sitten, että kun on ostanut jotain, joka on melkein, mutta ei ihan, niin sitten huomaa, että se jää sinne tässiin niin kuin palojumaan. Tässä päästään myös neulomiseen tässä kohdassa 2. Käytä kivat tuotteet heti. Älä hilloa ihkulankaa. Käytä se. Älä jätä ihanuuksia kaappeihin. Kun harrastus etenee ja oma tyyli muuttuu, kaappiin saattaa jäädä lojumaan myös ne tarvikkeet, jotka olivat ensin niin hienoja, ettei niitä raskinut käyttää. Käytä ihanuudet heti, sillä kohta käytät uusia, enemmän omaa tyyliäsi edustavia tarvikkeita. Kohta 3. Käytä materiaaleja luovasti. Askartelutarvikkeet voivat olla kalliita. Ole siksi luova. Käytä hyödyksesi myös kirjansivuja, altapahvia ja pakkausmateriaaleja. Yhdistele uutta ja kierrätettyä. Tutki tarjontaa avoimin mielin esimerkiksi rauta- ja rakennustarvikekaupoissa. Niin mä oon tehnyt. Mä oon ostanut kaiken näköistä tosi outoa ja sitten mä mietin, että mä niinku askartelen näissä jotain ihan uutta ja hienoa. Se on vaan siirrä, että mä en askartele. Mä haluaisin, mutta jotenkin se on vaan niin työlään tuntusta. Ehkä pitäisi innostua. Ehkä tämä kirja innostaa mua siihen, kun mä en lukea tämän paremmin.
Panosta työvälineisiin. Pätee jälleen myös neulomiseen. Joitakin välineitä tarvitset lähes joka työssäsi. Huonot, liian isot sakset ja huonosti toimiva liima tukahduttavat askartelun ilon nopeasti. Vähän sama kuin jos neulo on niin kuin Anttilan akryylistä ja vanhoilla Novitan pyöräpuikoilla, niin ei se ole kivaa. Paperileikkuri on kallis, mutta sangen hyödyllinen satsaus. Kuuma ilmapuhalin nopeuttaa työskentelyä ja mahdollistaa monia taidetekniikoita. Mitenköhän sitä voisi soveltaa neulomiseen? En jaksa. En jaksa miettiä. On pahoillani. Opettele käyttämään välineitä monipuolisesti. Kohta 6. Eli kun on hommannut ne välineet, niin sitten niitä pitää myöskin ruveta käyttämään. Eli kun sitten olet päättynyt hankkimaan leimasilmusteita, kuumailmapuhaltimen, akryylivälit ja kohopastaa, opettele käyttämään niitä. Etsi tietoa netistä, blogeista ja käy kursseilla. Liity Facebookissa skräppäsi askarteluryhmiin ja kysy rohkeasti. Voit kommentoida blogipostauksille ja kysyä, miten jokin työvaihe on tehty. Kokeile, tee virheitä ja opi uutta. Se on mun mielestä ehkä niinku tärkein läksy tässä, että kokeile, tee virheitä ja opi uutta. Se on mulle kaikista vaikein henkilökohtaisesti, että mä oon tunnettu siitä, että mä en halua tehdä asioita, joissa mä en ole heti hyvä. Tai mitä mä en heti osaa. Ja mä oon tosi kovasti yrittänyt opetella tekemään sellaisia juttuja. Tää on yksi niistä. Mulla ei ole mitään hajua, mitä tässä tulee, kuinka kauan tässä menee. Jaksaako kukaan kuunnella tätä, jaksaanko mä itse kuunnella tätä. Mutta nyt mä kokeilen. Ja teen virheitä, yritän oppia niistä ja ehkä joskus vielä kokeilen uudestaan. Katsotaan. Seuraava kiinnostava kirja kehitysaralla on tämmöinen, joka yhdistää mun toisen heikkouteen, eli sisustuskirjat, on käsityöläisten kodit. Se on Ritva Tuomi ja Susanna Uusitalo on merkitty tekijöiksi. Ja käsityöläisten kodit esittelee 13 erilaista kotia sekä niiden käsistään kätevät asukkaat. Tule ja kurkista, millainen on keramiikon, lasitaiteilijan tai sepän koti. Miten tekstiilitaiteilijoiden työ näkyy heidän omassa asumisessaan, miten mosaiikkiharrastus muuttui työksi ja valtasi myös puutarhan. Tai miltä näyttää koti, joka on samalla työhuone ja myymälä. Ihmiset, jotka työkseen ideoivat ja luovat kauneutta muiden iloksi, toivottavat sinut tervetulleeksi koteihinsa ja työhuoneilleen. Kukin kädentaitaja tarjoaa lisäksi yhden teessä itse idean, jonka voit helposti toteuttaa ohjeiden ja työvaihekuvien opastuksella. Ja just se teessä itse idea oli musta kauhean hauska. Ja onhan nämä nyt ihania nämä kuvat. Katsokaa nyt näitä. Tässä on paljon kuvia. Ja vähän tekstiä, mikä on musta niin kun se, miten sisustuskirjoja pitää tehdä. Paljon kuvia, vähän tekstiä. Tässä on nyt yksi tämmönen tee itse malli. Eli tässä näkyy hirveän hyvin se, että ne on valittu sillä tavalla, että ne keskustelee näiden tekijöidensä kotien kanssa. Ja myös niin kun heidän ilmaisunsa kanssa ja millä tavalla, mitä taidetta he tekee. Niin kuin, tässä on ensin tämmöinen raparperilla tehty etsaus kasivärjättyyn kankaaseen. Niin se on annettu sitten sen, siinä yhteydessä, kun esitellään. Katsotaanpas, kenen joku sitä oli. Tämä on Ritu Kokkola, Helsingin tekstiilisuunnittelija, joka tekee paljon kasvivärjellä tämmöisiä juttuja. Silloin, tämä on ihan älyttömän ihana tämä kuva. Mä rakastun tähän heti ja on niin kateellinen. Silloin kun mä 100-vuotiaat kangaspuut olkkarissa. Miten voi olla niin kaunis ja niin hyödyllinen esine yhtä aikaa? Tämä on katauskasvattava kirja, ehdottomasti. Samalla tämä on tosi inspiroiva ja kaunis ja viehättävä. Ja niin kun, jos tykkää katsella tämmöisiä kauniita kuvia, niin ehdottomasti kannattaa tarttua tähän. Samoin kun pääsee vähän tirkistelemään sitten sinne muiden harrastajien ja ammattilaisten maailmoihin, että mitenkä ne asuu. Tykkäsin. On varmaan tullut puheeksikin, että mä kirjoin. Tosi harvoin tai niin kuin pitkillä väleillä, ettei tapahdu mitään. Ja sitten mä saatan kirjoa jonkun päivän, muutaman päivän tosi innokkaasti, että taas ei tapahdu mitään pitkään aikaan. Mun nyt tuli vastaan töissä ihan älyttävän kiinnostava ristipistokirja.
Eiks se ole ihana? Siis mulla on pakko saada toi lintu. Eli pakko tehdä se. Koska se on... Se vaan puhuttelee mua tosi syvästi. Se on ihana. Ja mä tuijottelen... Mä otan välillä kirjan käteen ja tuijottelen vaan tätä kuvaa, kun se on niin kaunis. Tässä on muutenkin hirveän paljon nimenomaan tällaisia uusia ja raikkaita ristipistotöitä. Tämä olisi voinut merkitä tietysti etukäteen, jos olisi ollut fiksu. En ollut. Saatte nyt hetken kärsiä, kun mä etsin. Oi, tää on mun lemppari. Kattokaa. Eikö ole ihan? Mun pitää tehdä tommonen myös. Mutta tehdä hirveästi kaikkea. Tää on semmonen niin kuin käsityöjonoa kasvattava teos ehdottomasti. Et mä haluan myöskin tuon. Pistelty viirirauha. Voiko olla ihanampaa asia? Voiko olla työlämpää ja turhempaa? Kyllä ei voi. Et täällä on hirveän paljon hirveän eri tasoisia juttuja. Täällä on ihan näinkin simppeli ja pieni homma kuin pakettikortit, joka on niinku ihan superliikuttavaa. Tekee ihan älyttömästi, me ei tiedä, mutta jouluna on aika paljon muutakin hommaa. Tietysti jos aloittaisi nyt, niin ehkä ehtisi. Hei, tässä on hyvät tekniikkaosiot myöskin oli, että selvitetään täällä alussa, että miten ristipistoja tehdään ja mitä siihen tarvitaan, millä tavalla se lanka saadaan pistelykuntoiseksi ja, millaisia erilaisia pohjakankaita on, miten ne toimii ja miten niihin sitten pistellään. Nyt opetetaan vesiliukoisen apukankaan käyttäminen. Tämä on tämmöinen hyvä perusteos, jos kiinnostuu ristipistoista. Ja luultavasti kiinnostuu, koska nämä on niin ihania nämä mallit tässä. Tuossa on se lintu. Se on niin ihan. Ei voi ymmärtää. Tarvitsee sellaisen ehdottomasti ja heti. Nämä oli kas hauskoja nämä siivekkäät, kun ne on tuollaisia geometrisiä. Aika kivoja. Siinä oli käsityökirjan osuus, mitä mulla oli nyt näytettävänä. Eli heippa heippa teille, jotka ette halua enää jatkaa. Nähdään Tuikkuutomossa ehkä ensi jaksossa. Ja muille kiva, kun jäitte. Mä tosiaan luen aika paljon nykyään. Mulla oli semmoinen 12 vuoden tauko, että mä oon lukenut mitään. Mä luin Pentula tosi paljon. Itse jäi. Itse jäi tosi pitkäksi aikaa. Itse tuli takaisin. Nyt se on muutama vuoden ollut takaisin. Ja ihan tässä parina viime vuonna mä oon innostunut taas enemmän lukemisesta. Siihen vaikuttaa varmaan se, että kun on töissä kirjastossa ja joka päivä koko ajan kulkee käsissä niitä ihania kirjoja, mitkä olisi pakko saada. Ja pakko lukea. Ja työn puolestakin pitää lukea. Että mä osaan kertoa ihmisille, millaisia kirjoja niissä on ja millaisia mä voisin suositella niille. Mä ajattelin aloittaa tälleen kevyesti kertomalla, mikä on mun mielestä paras kirja. Se on ihan kauhea kysymys, koska se vaihtelee yleisesti. Se on kuin paras elokuva, että niin kuin ei sitä voi vastata siihen kysymykseen. Niitä on monta. Ne on erilaisia. Ne on eri syistä parhaita. Mutta tämä on sellainen kirja, että nyt mulla on viimein vastaus siihen, kun joku sanoo, että mikä on paras kirja, mitä sä oot lukenut. Se on tämä. Anthony Doerin All the Light We Cannot See, jota en muuten ole lukenut tällä englannin kielellä, jolla sen omistan, vaan Hanna Tarkan älyttömän upealla ja mahtavalla suomennoksella. Kaikki se valo, jota emme näe. Sitten suomennossa kirjassa on semmoinen 1000 sivua, vähän vajaa, joku 800 jotain. Mä luisin jo 3 päivässä, koska mä en pysty laskemaan sitä käsistä, jos se oli niin, se virtaa, niin kuin valo. Ja se on todella ihanaa, ja niin kuin tässä kirjassa on 2 päähenkilöä. On Marie Laure, joka asuu Pariisissa, ja hän on sokea. Ja ihan alussa hän on vielä nuori tyttö, ja kulkee isänsä kanssa Pariisissa. Ja on, hänen isänsä on puuseppä, joka on rakentanut, onko puuseppä, harrastaa puutöitä ainakin. Rakentanut Pariisista puisen miniatyyrimallin, jota niin kuin Marie Laure kuljettaa sormia sen pitkin ja opettelee kadut.
ja osaa sen myötä kulkea siellä. Ja toinen päähenkilö on Werner, saksalainen orpo, joka sitten on, hän on lumivalkeat hiukset ja hän on hyvin vaalea ja pieni. Ja hän on superlahjakas luonnostaan radioiden kanssa. Ja hänet sitten värvätään Hitlerjugendiin. Ja sitten seurataan niiden kahden nuoren ihmisen elämää ja kohtaloa samalla kun toinen maailmansota alkaa syttyä ja lopulta räjähtää käsiin. Eli loppupuolella heidän tiesä kohtaavat. Jos multa kysytään, missä tämä kirja kertoo, niin mä sanoisin, että se kertoo Jules Vernestä ja radioaaloista. Ei tärkeistä asioista. Koska ne jää mulle tästä mun sisällä niin kuin soimaan. Jules Verne, Debussy ja radioaallot. Ja se, mitenkä niin kuin ihmiset perimmäisesti ja pohjimmiltaan yrittää olla toisilleen hyviä. Siitä tämä kirja kertoo. Lukekaa se. Koska tämä on sellainen kirja, joka jäi niin kuin sisälle elämään. Ja tätä vasta mä niin kuin nykyään peilaan hirveän paljon muita kirjoja esimerkiksi. Että tämä on paras kirja, mitä mä oon lukenut. On tämä. Mutta mä luin ton, siitä on jo pari vuotta aikaa. Pulitzer-palkittu, mutta sen mä unohdin mainita. Tämä Pulitzer-palkinnon vuonna 2015. Joo. Ihan aiheesta. Se on ihan uskomaton kirja. Kaikki, kelle mä oon heitä tyrkyttänyt, olisit tykännyt siitä. Asiakkaat, jotka on lainannut sitä, kaikki tykkää siitä. Se on mahtava kirja. Lukekaa se. Mitä mä luin viimeksi? No, ihan viimeksi. Ihan super viimeksi. Mä luin eilen bussissa loppuun Pateen kalastuskirja. Alusta loppuun luin. Tämä Timo Parvela, Ella ja kaverit on ihan mahtava porukka. Et ne kirjat on ihan superhauskoja. Et se kertoo niinku semmoisesta tokaluokkalaisesta, onko se ihan alus ekaluokkalainen, kuitenkin Ellasta, ja sen luokasta ja opettajasta. Ja kun ne lapset on niin riemastuttavalla tavalla lapsia, että ne niin kuin käsittää asioita ihan omalla tavallaan ja ihan omasta lapsen näkökulmasta asti. Että, ja siihen tulee semmoinen kirjaimellisuus mukaan, että niin kuin Ella ja Pate-kirja, ei Ella ja Pate, vaan Ella ja Pukari-kirja, kun tulee semmoinen uusi oppilas luokalle. Sitten kun kaverukset kuulee opettajien sanovan rehtorille, että Pukari ei ole ihan tältä planeetalta. Siitä lähtee aikamoinen salaliittoteoria siihen, että ulkoavaruuden olennot on soluttanut tänne lapselta näyttävän avaruusolion, joka haluaa kasvattaa, koska koulussa kasvahetaan lapsia, niin lapsia kasvahetaan siis syötäväksi. Ja niinpä niin kuin perustuu paljon tämmöiselle kirjaimelliselle väärin ymmärtämiselle, joka on musta aina hauskaa. Pate. Pate on taas sit siitä Ella ja kaverit sarjassa tuttu kaveri, joka on semmoinen, hän on se luokan hoopo. Että se on hirveän hauska, hirveän reilu, kaikille kiva, mutta se ei ole kaikista välkyin. Ja itse sitä kautta niin kun on vähän semmoinen hulivilipoika. Tässä on paljon kuvia tässä kirjassa, tai tosi nopea lukuinen. Tämä on suunnattu niin kun pojille, jotka eivät tykkää lukea, mutta koulussa on pakko. Tässä on paljon kuvia, lyhyitä lukuja ja paljon toimintaa. Et näitä mä tyrkkään niille, jotka tulee kysymään, että mitä sitten, jos ei tykkää oikein lukea, niin nämä on tosi hyviä. Et on tullut Paten aikakirjat, jossa esitellään tämä Paten oma systeemi, joka eroaa vähän niistä Ella-kirjoista. Sitten on Paten jalkapallokirja, joka on hirveän helppo myydä, koska jalkapallo on niille pojille aina kova juttu. Ja nyt on tämä Paten kalastuskirja, jossa Pate kertoo, että me olimme lähdössä kalaan. Tai ei me siis minnekään kalan sisälle menty, vaan Norjaan. Se on mahtava paikka. Ja Norjaan lähdettiin kalastusreissulle isän ja isän kaverin kanssa. Eli isän kaverin tyttären. Siellä ollaan kalassa yhdessä. Mutta samalla isä ja
isän ystävä Risto, niin vaikuttaa vähän hämäriltä, että niin tuntuu kiinnostavan myös jokin muu kuin kalastaminen. Ja ikivanhasta 1700-luvun kalakirjasta on revitty pois viimeinen sivu, mutta sitä edeltävälle sivulle on kirjoitettu jotain norjaksi, ja siinä lukee viimeisenä, että kraken. Joka myös tulee ehkä esiintymään tässä kirjassa. Tulee se esiintymään sen verran spoilaan. Tässä tosiaan on kraken, mutta millä tavalla se niin kuin nyt lyö ihan tyhjää noita uudestaan. Niin se kraken on siis sellainen kantava mysteerijuoli tässä mukana, kuten näkyy kannestakin, että lonkeroista meininkiä on. Ja mitenkä tilanne tämän krakenin kanssa ratkaistaan on musta tosi inhimillinen, sydämellinen ja hauska. Eli loppuratkaisu miellytti mua suuresti. Vähän jännitti esiin, koska millä tavalla sellaisen juonen, jossa metsästetään krakenia, joka on olemassa, voi ratkaista. Mutta tässä ratkaistiin oikein hyvin lämpivästi. Suosittelen sekä lapsille että aikuisille, koska toi on aikuisille ihan supernopea lukuinen, että se menee yhdessä bussimatkassa, jos pystyy bussissa lukemaan. Ja, tai yhden illan mainoskatkoit. Mä tosi rattoisesti ton parissa. Sitten taas lapsille, jotka niin kun haluaa, että innostuu lukemisesta, niin toi on tosi hyvää materiaalia siihen, koska se on hyvää kirjallisuutta ja se etenee tosi nopeasti. Siinä on hauskat hahmot ja kivat kuvat. Suosittelen sitä. Ennen kuin mä luin Paten, niin mä lopetin tämän. Detroit. Mä voin teille tästä nyt takakansitekstin. Tapahtuva paikka. Detroit jääkiekkoareena. Kun liigan paha poika aikoo tulla päälle, Timothy kääntää yllättäen katsensa pois. Lopputulos. 19-vuotias Timothy runtataan laitaan vasten ja hän halvaantuu kaulasta alaspäin. Timothy odottaa yhä jotain. Että Nathan, paras ystävä ja NHL:n kirkkain tähti, tulisi käymään. Mutta Nathan pysyy poissa. Hän on syöksykierteessä, ei pelaa enää ja ostaa seurauksen Janetin, sokean stripparin, jolle ei keksi käyttöä. Tämä kiinnostaa kojoottia, skandaalin haistavaa lehtiviestä, joka ainoana on aavistanut, miksi Timothy onnettomuushetkellä katsoi muualle. Pakahduttava tarina ystävyyden särkymisestä, syyllisyydestä sekä salaisuudesta, jonka paljastuminen tuhoaa kaiken. Se on totta. Salaisuus tuhoaa kaiken. Mä en kerro teille, mikä se salaisuus on, koska se on niin olennainen osa tätä kirjaa, mutta kun se paljastuu, niin siitä alkaa vääjäämätön syöksykierre kohti lopullista tuhoutumista. Se oli niin kuin jotenkin tosi vanhanaikainen melkein. Tuli mieleen jotkut Shakespearein näytelmät ja sen ajan tekstit, joissa se tuhoutuminen on välttämätöntä, vääjäämätöntä ja siitä ei vaan pääse. En tätä luki samalla tavalla, kun katsoo videoita jostain auto-onnettavuuksista. Että niin kuin tietää, että tässä käy huonosti, eikä silti voi olla katsomatta. Se olisi hyvä puoli. Samoin kuin se Janetin hahmo ja sokea strippari, se oli ihan älyttävän hauska ja kiinnostava. Mutta muuten tämä kirja oli jotenkin... Mä en hirveästi lämmennyt sille loppujen lopuksikaan, mutta samaan aikaan ne hahmot tuli mun ihon alle. Et kun se tuhoutuminen tapahtui, niin mun sydän vähän särkyi. Vaikka mä en silleen välittänyt niistä henkilöistä. Eli mä välitän niistä henkilöistä, mutta mä välitin ihan hirveästi siitä, mitä niille tapahtuu. Ja se oli musta tosi taidokkaasti saatu aikaiseksi. Tässä on aika paljon sellaista jääkiekkomaailmaa, mutta yllättävän vähän jääkiekkoa. Mä toivoin, että taisi saanut myytyä niin kuin yläkouluikäisille pojille, joka tykkää jääkiekosta, mutta ei tää kyllä mene. Tää on liian hankala. Tässä rakenne oli myöskin tosi kiva, mutta sitä myöten hankala, jos ei muuten lue. Ja täällä tosi paljon on pätkiä, missä on tällaista niin kuin pelkkää dialogia. Ei mitään välihöpinöitä välissä, vaan dialogia sivukaupalla. Tarina etenee pelkästään sen dialogin varassa. Mä tykkään siitä, koska mulla on teatteritaustalla, mä oon tottunut siihen, että tarinaa kerrataan nimenomaan repliikeillä ja sillä, mitä niiden välissä ei sanota. Mutta se on tottumiskysymys, joten tottumattomalle mä en tätä ehkä löisi käteen. Mutta kyllä tämä kannattaa lukea. Et jos lukee muutenkin kaiken, niin kannattaa lukea.
Tai jos kiinnostaa tällainen, niin kuin, että yritetään jotain uutta tapaa kertoa, niin kannattaa tämä vilkaista. Detroit. Katri Lipson. Muistin mä kertoa sen. Mitä lukee he tossa? Katri Lipson. Se mä luin niin kuin ihan viimeksi tämmöisiä aikuisten kirjoja. Sitten mennään niihin, mitä mä luen nyt. Tässä on nyt jokunen. Mulla on paha tapa... Hetkinen. Paha tapa lukea kirjoja sillä tavalla, että mä luen ensimmäiset 50 sivua. Sitten mä jätän sen siihen, että mä aloitan seuraavaa ja luen joka 50 sivua. Eli aika pitkälti sama kuin mun neulomisen kanssa. Että mä neulon maanisesti ekaksi ja sitten se jää. Niin lukemisen kanssa sama juttu. Sitten yksi varma tapa, millä mä varmasti luen sen kirjan loppuun, vaikka hitaasti, on se, että mä vien sen vessaan. Olen vessalukija. Ja tällä hetkellä mulla on siellä kaverina Jukka Viikilän Akvarelle ja Engelin kaupungista. Ja tää on kehuttu netissä ihan hirveesti. Että niinku tää on tosi kaunis ja ihana ja aivan mahtava. Mä itse en ole lämmennyt sille. Mä luen tän loppuun, koska mä oon jo näin pitkällä. Ja koska tää on niinku silleen tavallaan niin ehkä kiinnostaa mua tää aihe, mä saan tämän helmetin lukuhaasteeseen kohtaan. Vihervuoden 2016 slogan minun maisemani maalajakaupunkissa. Tässä rakennetaan Helsinkiä, jolloin se maisema muotoutuu. Ja mä tykkään siitä, millä tavalla, miten oma peräheesti se niin kuin, kertoo siitä maisemasta, se kertoo siitä, miten he syntyy. Tässä on takana tähän tapaan. Ensin on lainaus. Arkkitehti haistaa laudan kappaletta, haistaa syvään, sillä siitä alkaa hänen kuvitelmansa purkaminen. Kevät 1816. Helsingin uudelleenrakennuskomitea on valinnut saksalaisen Johann Carl Ludwig Engelin arkkitehdikseen ja hän on muuttanut perheineen kaupunkiin, joka on harvaan asuttu ulkosaariston kallioniemi, Itämeren löytämätön helmi, enimmäkseen vaikeakulkuista vuorta. Vain 6 vuotta, sanon Charlottelle. Onko arkkitehtiä, joka kieltäytyisi kokonaisen kaupungin rakentamisesta, vaikka se nousisikin näin pimeään, kylmään ja syrjäiseen paikkaan? Helsingistä ei koskaan tullut oikeaa kotia, mutta siitä tuli elämän työ, jonka inhimillistä hintaa Engel puntaroi hiljaisissa mietteissään kuolemaihan saakka. Akvarelle ja Engelin kaupungista on hänen fiktiivinen yöpäiväkirjansa vuodelta 1816-1840. Tässä kehutaan vielä, että Jukka Viikilä kirjoittaa kirkasta runollista proosaa ja herättää eloon ajan, jolloin arkkitehdin näky kasvoi pienen pohjoisen maan pääkaupungiksi. Tämä on siitä hyvä vessakirja. Tää on tämmösiä lyhyitä kokonaisuuksia. Lyhyitä merkintöjä. 2 sivua on niinku pisin. Että tässä lukee niinku yhden silloin toisen tällöin ja silleen pysyy mukana, koska tää on musta tosi hajanaista. Että tää Engel, jonka Viikilä tässä juo, on tosi ärsyttävä jätkä. Se ottaa vaan pattiin niinku koko ajan. Se on jotenkin niin teenäinen ja vain itsestään kiinnostunut ja esittää kuitenkin olevan vähän sivistynyt ja hienostunut ja tekevänsä jotain elämää suurempaa, mutta kun sitten se kumminkin vaan älisee täällä, märehtii ja murehtii itseänsä koko ajan. Ja nyt mua ärsyttää ihan hirveästi tämä tyyli. Et runot on niinku omalajinsa ja proosa on omalajinsa ihan syystä. Ja vaikka mua kiinnostaa tosi paljon, että miten runolla ja proosalla voi keskustella keskenään, niin tässä mun mielestä se dialogi jotenkin epäonnistuu. Ja tässä on merkintä 4. tammikuuta 1831. Talvi on täällä ainoa vuoden aika. Se, joka ei ehdi vuoden kierron saatossa hävitä muistista. Tämä oli Engelin merkintä tältä päivältä. Seuraava on 9. tammikuuta. Että se kirjoittaa tämmöisiä runopoikajuttuja tänne. Angstisia runopoikajuttuja. Mä jotenkin en tiedä, miten mä suhtautuin siihen. Et nämä on yksittäisinä hetkeinä on hienoja. Et jos niitä lukisi vain niin kuin muutaman, niin nämä olisi tosi hyviä, tosi kauniita. Niin kuin 19. joulukuuta 1819. Charlotte sisäkkö ovat asioillaan. Tunnustelen uunia. Aamuinen ilo on kaukana muistoissa, mutta uunin lämpö kertoo, että tälläkin hetkellä on yhteys tuntien taakse.
se oli niinku siinä. Että jotenkin tuntuu tosi tasapainottomalta tämä kirja. Tässä on lähestulkoon pelkkiä tommosia juttuja. Ja kun niitä on koko ajan ja koko ajan ja koko ajan. Tämä on hirveän raskas vertauksista. Tämä niinku, rääntyy niiden alle. Ja toivoisin täältä enemmän semmoista hengittävyyttä, avoimuutta. Ja sitä, että kerrottaisiin myöskin vähän tapahtumista, eikä vain siitä, että mitä mieltä Engel on niistä tai miten lyyristä he tällä kertaa niistä keksii. Mutta tämä on mun mielipiteitä. Tässä on pidetty tosi paljon ja aina hyvä, jos ihminen kiinnostuu runollisesta ilmaisusta, koska sitä niin kuin ei elämässä ole koskaan liikaa. Sitten seuraava, mikä mulla on kesken aktiivisesti. Tässä on hyvä esimerkki siitä. Mä otin tämän kirjan yksi päivä käteen ja aloin lukea sitä. Mä vaan aloin lukea sitä. Mulla käy usein niin. Se on vähän sama kuin siivoaisi jotain laatikkoa, että sieltä löytyy joku, mitä jää vaan katselemaan tai tutkimaan. Niin mulla käy kirjojen kanssa usein niin, että mä otan sen käteen, niin mä luen pari ekaa sivua, että mä istun vaan siinä ja luen sitä. Näin pitkälle mä ehdin tämän kanssa sitten. Mä luin sen ekan kerran. Tämä on Iina Rauman Seksistä ja matematiikasta, jota on myös kehuttu tosi paljon. Ja tämä kiinnosti mua. En jo ihan pelkän tämän nimensä vuoksi ja kannata, kans on hirveän kaunis. Eli Saksan asennuttunut suomalaismatemaatikko Erika on vältellyt koko elämänsä pimeyttä, järjettömyyttä, kosteutta ja kuvottavaa hajua. Sitten pahin tapahtuu ja Erikan on paettava kotimaahansa. Samoihin aikoihin Suomenlahdella öljytankkeri valuttaa sisältönsä mereen. Varsinainen katastrofi syntyy kuitenkin siellä, missä laivat kuljettavat lastinsa luotettavasti perille. Iida Rauma kirjoittaa kriisiytyvästä elämäntavastamme ja rajoihinsa törmäävästä järjestä. Lajikadon, lämpenevän ilmaston ja yleisen epävakauden maailmassa on kysyttävä, mikä ajattelussamme on johtanut tähän. Seksistä ja matematiikasta on loistelias romaani kummituksista ja ihmisistä, unihalvauksista, rytmihäiriöistä ja peruuttamattomista virheistä. Järki kiskoo tuhoon, rakkaus ei voita kaikkea ja rappukäytävässä odottaa se, jonka kaikista vähiten haluaisit kohdata. Mä oon nyt tosi alussa, että mä en osaa kertoa tästä sen enempää muuta kuin, että mä pidän siitä, mitä mä oon tähän asti lukenut. Ja mä tykkään tästä Rauman kielestä. Mä tykkään siitä, miten tämä tarina etenee. Mä kiinnostaa toi Erikan hahmo, joka on esitelty heti alussa. Siitä, että musta tuntuu jo, että mä tunneen sen. Mä oon sivulla 28. Samalla musta tuntuu, että mä tunnen sitä kokonaan. Että se ei ole ammentanut kaikkia siitä hahmostaan heti tähän alkuun. Tämä on myös tämmöinen paksu lukuromaani tässä on. 474 sivua. Ja mä ajattelin, että mä yritän saada luettua tämän, niin kuin tämän kesän aikana. Katsotaan, miten mun käy. Koska mun on niin paljon muutakin lukevista. Tämä on semmoinen kirja, että mä tosiaan tunnen, että mä haluan lukea tämän. Myös sillä perusteella, mitä mä oon tästä nyt tähän asti lukenut. Tämä ei ole mitään genreä. Tämä on niin kuin yleistä kirjallisuutta. Englanniksi literary fiction, eli kirjallista tai kirjallisuudellista fiktiota. Mitä tämä on? Tämä on siis tämä kirja. Tämä ei ole romantiikkaa, tämä ei ole dekkari, tämä ei ole fantasiaa, ei skifiä, ei magista realismia, eikä sotakirja. Tämä on kirja. Ja sellaisia hyviä on aina ilo lukea. Toi vaikuttaa tosi lupaavalta. Sitten on seuraava, minkä mä aloitin. Tässä on myös sama juttu. Sivulla 28. Tässäkin. Selja Ahavan taivaalla tippuvat asiat. Tämä rupesi kiinnostaa mua heti, kun se ilmestyi. Heitä samoihin aikoihin. Se oli sitten Finlandia-ehdokkaana. Ja se rupesi kiinnostaa mua enemmän. Koska mä tykkään lukea niin kuin Finlandia-ehdokkaita usein. En välttämättä voittajia, koska niissä on jotain semmoista, minkä kanssa mä vaan pärjää. Mutta nämä ehdokkaat usein on hyviä. On tyttö, jonka äiti jää taivaalta tippuvan jäälohkareen alle. On nainen, joka voittaa lotossa jättipotin kahdesti. On mies, jota salama iskee 5 kertaa. Kaikki he etsivät selitystä elämälle. Tässä on myös lainaus tätä kirjasta. Kyllä minä olen nähnyt, miten isä välillä vilkaisee taivasta. Ikään kuin se tarkistaisi jotain.
Ikään kuin se olisi vasta nyt tajunnut, että pihan yläpuolella on aina tyhjä taivas. Ja taivaan takana on avaruus ja avaruudessa avaruusaluksia, jotka voivat mennä rikki. Taivas on ajatus, jonka ympäri minäkään en osaa piirtää viivaa. Taivas on aina auki, se vuotaa niin kuin isän varpaat. Tämä on myös tuommoinen vähän lyyrisempi. Et tässä on kertojahenkilönä nuori tyttö, Saara, joka äiti on se tosiaan saanut taivaalta putoinen jäälohkareen päähänsä ja kuollut. Ja Saara täti on voittanut lotossa jättipotin 2 kertaa. Eli hän sai jättipotin, että jatkoi tämän vuoksi lottoamista ja sai jättipotin uudestaan. Eli tässä on niin kantavana teemana just tämmöisiä tosi epätodennäköisiä tapahtumia, joita kuitenkin tapahtuu. Niin kiinnostaa mua tosi paljon aiheena. Ja mä oon tykännyt tästäkin kielestä, mitä tähän asti on lukenut sitä. Ja just näistä mä aina muistan, että tää on novellikokoelma, mutta ei tää oo, tää on romaani. Eli tää on semmonen niin kuin episodimainen. Ja sekin on ihan oma lajinsa ja mä tykkään siitäkin. Ainoa mikä mä tässä syö on se, että tässä on minäkertoja. Koska mä oon lukenut nyt aika monta romaania viimeisen vuoden sisään ja niissä kaikissa on ollut minäkertoja. On joitakin sellaisia, missä ei ole, mutta useimmissa on. Ja mä voin kyllästyä siihen. Et, niin kun, mulla on muitakin tapoja esitellä henkilöitä ja käyttää henkilöitä, kun pannaan ne kertomaan itse. Mä itse tykkään enemmän kolmaista persoonasta kuin minäkertojasta. Joten nyt ei ole ollut kovin hyvät ajat mulle, koska kaikissa on minäkertoja. Oliko tässä minäkertoja? On, tässäkin on. Eli mitä mä aion lukea seuraavaksi? Mä aion lukea Villa Vietin linnut. Tää kansi on tosi kiehtova ja mä oon miettinyt hyvän aikaa, että haluaisinko mä lukea tämän vai en. Ja tähän kansitekstissä sanotaan näin, että Elliä syntyi sukupolvien ketjun keskellä routivaa saarta. Niin eli häntä ennen monen monta polvea naisia, jotka pitivät yllä Villa Vietin, nyt jo vähitellen lahoavaa vanhaa kartanoa. Tumman puhuvien tarinoiden hukutettujen kaksosten, täytettyjen lintujen ja kiinanruusujen keskellä asui vuosikymmenestä toiseen elämää ylläpitäviä naisia, joiden tarinat kaikuvat yhä autioiden huoneiden nurkissa. Tämä on, kuten kuuluu tuosta, että tämä on esikoinen. Koska esikoisromaaneissa usein halutaan tunkea kaikki ne hyvät ja mahtavat ideat siihen saman tarinaan. Tässäkin nyt on kehitetty tommoinen kehys, joka saa tungettua vaikka mitä jännää ja kivaa. Se on sekä hyvä että huono puoli esikoisromaaneissa. Että niissä on, se on hyvä puoli, että niissä on kaikkea siistiä. Nyt taas se huono puoli on se, että se yleensä rakenne ei jaksa niin montaa siistiä, jotta pitäisi vähän karsia. Mutta mä kiinnostun tässä siitä niin paljon, että mä lainahin tämän itselleen luettavaksi siinä kohtaa, kun mä luin Parnasson arvostelun tästä. Siinä mainittiin, että tässä on maagista realismia, joka on mulle hyvin läheinen genre. Mä tykkään lukea tosi paljon just sellaista niin kuin uuskummaa ja maagista realismia, jossa maagien mahdottomuudet niin kuin vuotaa meidän arkitodellisuuteen. Pidän myös ihan niin kuin puhutaan skifistä. Fantasian kanssa mä en tule oikein toimeen lähinnä siksi, että siinä on yleensä niin paljon niin erikoisia nimiä, että mä en pysy mukana, että kuka on kuka. Ja mulla on se tosi vaikeaa hahmottaa, että jos on tosi paljon samankaltaisia, mutta tosi erikoisia nimiä, niin sit mä oon ihan pihalla siitä, että ketä näin on nämä tyypit. Vähän sama hitto. Sama syy estää mä lukemasta venäläisiä klassikoita. Pitkiä vaikeita nimiä, joista ei pysy pennä kukaan kuka. Mutta joo, niin tämä kiinnostaa mua just niinku sen takia, että tässä kuulostaa olevan kaikkea tosi siistiä. Niin tähettyjä lintuja ja hukuhettuja kaksosia ja muuta jännää. Mua on hirveän hankaa suhtautua tämän kirjan nimeen, koska mä luin tämän, kun mä kävelin hyllyn ohitte, niin ekat 50 kertaa, että se on niinku Villa Viiet. Että Villa Viietin linnut. Kuulostaa mulle yhtäkkiä iski sillä salamaan, että hei, se on Vietti. Villa Vietin linnut. Ihan tuli enemmän järkeä tähän lopuun. Seuraava, missä on myös hirveän kaunis kansi, minkä mä aion lukea, on nuorten kirja, koska tämä pitää lukea työn puolesta. Tämä vaikuttaa siltä, että tämä voisi olla semmoinen, mitä suositella nuorille lukijoille.
Tämä on Jessica Schiffauerin Pojat. Tämä kansi on tosi kaunis, mutta samalla hämmentävä. Et kun tämä on nuorten kirja, niin kuka tämän lukee? Sen nimi on yksinkertaisesti Pojat. Tässä ei ole mitään romantiikkaa viittaavaa. Aivan liian tyttömäinen kansi kumminkin kasveinen ollakseen pojille. Et niin kuin mikä tämä on? Mua kiinnostaa se, mikä tämä on. Siis mä ajattelin, että pitää lukea tämä. Tässä takakannessa kerrotaan, no tässä lainaus. Minulla on tarina kerrottavana, mutta ei kenelle tahansa. Tämä kertomus on tarkoitettu niille, jotka haluavat nähdä, jotka uskaltavat tarttua suurennusasiaan ja tutkia selittämätöntä. Jos olet sokea sellaiselle, tämä ei ole sinun tarinasi, mutta jos sinulla on avoimet silmät, kuuntele tarkasti. 14-vuotiaista Kimistä, Momosta ja Bellasta kertova Pojat on saanut Ruotsissa parhaan lasten ja nuorten kirjan August-palkinnon ja ollut ehdolla Pohjoismaiden neuvoston kirjallisuuspalkinnolla. Kirja tehty elokuvassa esi-iltaan syksyllä 2015. Ei tarinasta kerrota ihan tämän verran. Mulla ei ole mitään käsitystä, missä tämä kertoo. Tämä kansikuva on tosi hämmentävä. Ja aion sitten lukea sen, koska toi, niin kun, toi ruotsalaisten palkinnot on yleensä semmoisia, että ne on oikeasti hyville kirjoille. Ne niin kun hallitsee sen tosi hyvin senkin. Ja tässä on tosi lyhyitä lukuja myöskin. Tässä on 3,5 sivua ja 3 sivua. Ja ladonta on ihan nättiä. Ladonta on kirjoja tosi tärkeitä. Et tosi moni kirja on semmoinen, että mä oon kiinnostanut sen ensin. Mä oon ottanut sen käteen ja avannut sen. Mä todennut, että se on ladattu ihan päin helkkaria. Että sitä ei pysty lukemaan. Et se ongelma ei ole niinku välttämättä fonttikoko, vaan niinku se kaikki yhteispeli, että fonttikoon, rivipituuden, rivivälityksen, fontin ja sanavälityksen. Ja pitää kaikkien toimia yhteen sillä tavalla, että sitä kirjaa on miellyttävä lukea. Tässä on niinku tosi miellyttävä lukussa tämä, että se on yhdellä silmäyksellä katsottua niinku tosi pitkälle tekstiä. Se on musta tärkeää. Jahas, mä oon puhunut kuinka kauan ja asiaa riittää vielä. On sivuttu podcastissa Tuin kanssa. Alan Bradleytä ja Flavia de Luce-sarjaa. Mä nappasin nyt sitten kolmannen osa. Mä oon lukenut 2 ensimmäistä. Tämä on Hopesin hummerihaarukan tapaus. Eli tässä osassa nokkea harrastaja salapoliisi Flavia de Luce saa kylän markkinoilla mustalaisnaajalta ennustuksen, joka järkyttää hänet pahanpäiväisesti. Vielä enemmän Flavia on kauhuissaan, kun samainen nainen löytyy pian kotikartanon mailta henkihieverissä. Ja tässä koko sarjassa niin on tämä Flavia de Luce, 11-vuotias ekassa kirjassa. Mä en varmaan, että onko tämä edennyt vuosissa, miten paljon tämä seuraava, tai tämä 3 osa. Niin ratkoo murhatapauksia 1950-luvun Englannissa. Ja harrastaa kemiaa, rakastaa kemiaa. Hänellä on oma laboratorio, jossa hän kokkailee kaiken näköisiä keitoksia. Ja samalla soppaa sekoittaa Flavian 2 ärsyttävää sisarta, jotka ärsyttää häntä lähinnä olemalla nuoria naisia. Joku Flavia ei kiinnosta näitä tyttöjen jutut ja tämmöiset. Niin itse maailma on vähän eri. Flavia ei kiinnosta ne vielä, koska hän on sen verran nuorempi. Et muun muassa niin siinä ekassa kirjassa niin Flavia sekoittaa sisarensa huulipunaan. Pienen yllätyksen. En kerro minkä, mutta pitää lukea se kirja. Käyttää näitä kemian taitoja vähän siihen. Ja kun myöskin onnistuu. Joo, nämä Flaviat on vähän semmoisia, niin kuin just, että Agatha Christie kohtaa viisikot. Että jos on tykännyt viisikoista ja niin Agatha Christiestä, niin nämä menee ihan varmasti. Ja näitä mä suosittelen myös niin kuin semmoisille, jos on kasvanut viisikoista ohi. Että näitä voi sitten ruveta lukea näitä. Että näissä on kiinnostavia sivuhenkilöitä ja 50-luvun englantilaista maalaismaisemaa ja tommoinen tosi nokkela ja pidettävä tyttö. Et Flavia on tosi liikuttava. Et se ei ole semmoinen ärsyttävä niin kuin vaikka Kevin McAllister yksin kotona elokuvissa. Mä inhoan genrenä sellaista, että fiksu lapsi tai eläin jallittaa tyhmiä rosvoaikuisia. Niin tässä ei ole mitään semmoista. Vaan tää on ihan vaan sattumalta niin nuori tuo tyttö, joka pääsee ratkomaan näitä murhajuttujensa. Että se ei ole semmoinen
lapset vastaan aikuiset asetelma ollenkaan, vaan se on vain Flavia vastaan pahikset. Soittelen. Tämä on se kevyttä kesälukemista. Mä otin tuon nyt mukaan meidän lomareissua varten. Minä olisin varmaan siellä lojumassa nurmikolla. Sitten, mutta kysyttiin Lovecraftista, että millaista se on. Mä oon lukenut Lovecraftia kerrankin. Niin kun, meillä oli semmoinen klassikko skifiromaanien lukupiiri, josta voin kertoa joku kerta vähän enemmän, jossa pointtina oli, mä vedin sitä, niin pointtina oli nimenomaan se, että luetaan niitä genren klassikoita, mitkä on jäänyt lukematta syystä tai toisesta yleensä siksi, että ne on tyylisiä ja vanhoja ja pitkiä. Mut luettiin sitten 4 Lovecraftin Cthulhun mytologian novellia. Et ne on sellaista tosi vanhanaikaista ja tunnelmallista tekstiä. Et se on hyvin sellaista tiheää ja koko ajan tuntuu, ei välttämättä ole, mutta vaikuttaa siltä, että koko ajan on yö ja on synkkää ja vaarallista ja uhkaavaa. Se on niinku kauhun ja skifin ensimmäisiä tämmöisiä yhdistäjiä. Ei ensimmäinen, mutta sieltä alkupäästä kuitenkin. Ja hyvin niin kuin sellaista perusteellista genreä luovaa työtä tehty. Ja muistaakseni Jalava on kustantanut Lovecraftin kokoelman nimeltä Kuiskaus pimeässä ja muita novelleja. Anteeksi taas. Ja siitä heitä me luettiin 4 tähän nimenomaan Cthulhun mytologiaan liittyvää novellia. Eli Varjo Innsmouthin yllä, Tholun kutsu, Dunwichin hirviö ja Kuiskaus pimeässä. Ja ne on ne 4, mitä mä suosittelen myös niille, jotka haluaa tutustua Lovecraftin tähän mytologiaan ja ilmaisuun. Ne on hänen vahvimmat työnsä mun mielestäni. Että hän oli tuottelias, mutta ei mun mielestä mikään erityisen huikea. Että hänen ansionsa oli ennen kaikkea siinä maailmassa, minkä hän on luonut ja siinä mytologiassa. Ja senpä puolesta niin kuin suosittelenkin, ei välttämättä tarvitse edes lukea etukäteen heidän Lovecraftia, väittäisin. Niin on tämä. Eikö se upea kansi? Tämä on tosi hieno kansi. Mä oon niin iloinen, että tähän tehtiin kunnollinen tämä kansi. Eli tämä on tällainen kokoelma, antologia, suomalaisia tullutarinoita. Kirjoitun kirja Vartija, toimittanut Juri Nummeliin. Itse on ihana tommonen. Pikkunen mustekala naama tuossa kannessa. Eli kirjoitun kirjan vartijassa suuret muinaiset astuvat Suomen maaperälle. Suurin osa kirjan tarinoista sijoittuu pakanallisista rituaaleistaan tunnettuun Satakuntaan. Kun salaisuudet Kokemäenjoen paholaissammista, Landmarkuun kätketystä Mikael Agricolan Necronomicodin suomennoksesta ja Luvian kirkon kauhuista paljastuvat, heikko mieli murtuu ja vaaditaan ihmisuhreja pitämään pinnan alla kytevä pahuus aisoissa. Kuulostaa ihan mahtavalta. Mä en ole vielä ehtinyt lukea tätä valitettavasti, mutta onhan toinen niinku ihan huippua. Niin kun tää näyttää tältä tää kirja. Tää on niinku joka tarina alussa tommonen upea lonkerointiehitys ja tyhjä sivu edellisen novellin jälkeen on tommonen hieno. Että tässä pysyy niin kuin koko lukemisen ajan tässä tunnelmassa mukana, koska tämä on vaan niin hyvin tehty tämä kirja. Nyt siellä on taas toi pikku. Tässä on Kokemäenjoen paholaissammet novellista Emilia Karjulalta täpeinen pätkä. Siirryin tynnyreiden luokse. Nyt näin, mitä niihin kiinnitettyihin laattoihin oli kirjoitettu. Ihmisten ja talojen nimiä, joita seurasi horjuvalla käsialalla raapusettu päivämäärä. Liki sietämättömän sielun tuskan vallassa väisin auki Ulriikan kirotun sarkofagin ja huuto tukahtoi kurkkuuni. Työsin käteni kuplivaan nesteeseen ja vaikka se korvensi lihaani, en luovuttanut ennen kuin sain otteen jostakin niljakkaasta. Vedin kaikin voimin, tietäen, että se mitä kiskoin pintaan ei voinut olla ihminen. Eli se näkee hyvin sitä kieltä, mikä on tosi Lovecraftiaalista, että tuollaista vähän vanhahtavaa, hyvin lihallista ja käytetään sanoja niin kuin sietämätön sielun tuska. Ne kaikki luo omalla tavallaan sitä tunnelmaa ja vetää tosi hyvin siihen maailmaan mukaan. Eli jos kiinnostaa Cthulhun mytologia, niin ne 4 novellia, mikä mainitsin, mä lisään ne tuohon show notesihin vielä itse. Sitten seuraavaksi mä ottaisin tämän. Otan yhdessä. Koska mulla on edelleen lukematta. Tässä tulee varmaan mun seuraava vessakirja.
Koska novellit on siihen homman kanssa hyviä, kun niissä ei kestä niin kauan. Noin. Sitten on vielä pari juttua, mistä mä haluaisin puhua. Yksi on sarjakuvat. Mä varmaan kerron niistä laajemmin oikeastaan. Joo, mä jätän ne nyt sanomatta. Vilautan vaan tälleen tiisirin, että mä olisin puhunut tästä. Ja tästä. Eli Batman-juttuja, mä rakastan Batmania. Olisin pitää Batman-podcastin joskus ja selittää siitä, miksi se on mulle niin rakas ja tärkeä. Joo, tehdään näin, koska mä en jaksa puhua enää. Mutta tämän mä haluan vielä esitellä. Tämän mä sain tuilta joululahjaksi, koska pyysin. Mutta se ei vähennä sen arvoa. Tämä on Randall Munroe, Thin Explainer, Complicated Stuff in Simple Words. Eli tämän kirjan idea on se, että tässä on käytetty ainoastaan 1000 yleisintä englannin kielen sanaa kuvaamaan tosi monimutkaisia asioita. Ja tässäkin näkyy niin kuin tuo otsikko, title, on selitetty näin, että Big Words That Tell You What This Book Is. Niinhän se on. Sitten täällä on tällaisia hienoja kaapiokaavioita. Nyt menen tässä välissä, jossa puhutaan sisäelimistöstä ja pesukoreista. Eli Bags of Stuff Inside You ja Boxes That Make Clothes Smell Better. Ja täällä ei todellakin selitetään, että miten nämä asiat toimii, niin että mäkin ymmärrän ne. Et tässä selitetään muun muassa tällaisista asioista kuin Food Heating Radio Boxes, eli mikroaallot, Tall Roads, eli sillat, Computer Buildings, eli Data Centers, eli niin kuin datakeskukset, missä on servereitä ja kaikkea jännää, mitä mä en ymmärrä. Mä en ole lukenut sitä vielä, mä ymmärrän varmaan, kun mä oon lukenut tämän. Sitten on, olepas, mikä se olisi vielä, Skyboats with Turning Wings, eli helikopterit, ja miten helikopteri toimii, mikä niin kuin kiinnostaa mua hirveän paljon. Et mä oon oppinut tästä kirjasta jo tosi paljon, mä oon lukenut häntä, mitä, 6 sivua, kun on niin hirveän työläitä lukee jotenkin. Niin, tässä on tämä suosikki, on Tiny Bags of Water You're Made Of, eli solut. Et mä oon oppinut tästä niin kuin paljon asioita siitä, miten solu toimii ja sen, että mitokondriot on, niillä on oma DNAansa, mitä mä en tiennyt. Et se, että vittu, mä muistan enää. Opin lintujen soluista jotain tosi siistiä. Se oli lintujen verisoluista. Et niissä oli joku ihan oma erikoinen juttu. Mutta mä en muista mikä. Olikohan se, että niissä ei ollut tumaa? Kuulostaako siltä? Että se voisi olla se? En tiedä. Vittu. Eihän löydä tästä niin sillä äkkisiltään niin kuin sitä. Että missä sanotaan. Tuolla. Control area. Controls information about how to make the different parts of your body. Eikö se ole tumma? Joo. Niin täällä sanotaan, että niin verisoluissa ei ole. Eli veri ei sen takia pysty kasvamaan. Mutta lintujen verisoluissa on tumma. Jännä. Siistiä. Et tässä niinku just tämä on ihmiselle, joka haluaa tietää, miten asiat toimii, mutta jolla on tosi lyhyt kärsivällisyys, ei niin kuin mä, niin tämä toimii tosi hyvin. Tämä niin kerrotaan tosi tarkasti, tai riittävän tarkasti, mutta riittävän epätarkasti, että niin kuin ei tarvitse ihan kaikkea tietää. Tässä on niin kuin how to count things, eli eri mittajärjestelmä. Esitellään myöskin se kiinnostaa mun kanssa. Tuskin mä otan odottaa, että pääsen sinne asti. Että Randall Munroe on tehnyt tuota XKCD-sarjakuvaa, joka on mun lempareitani. Mä linkkaan senkin sit sinne show notesihin. Ja se on niin kun mun semmonen etäinen, mutta läheisiltä tuntuva nörttimies, joka
opettaa mulle hirveän paljon, hirveän vähällä vaivalla niin kuin kummankin puolelta. Et se on hirveän kiinnostavaa, varsinkin jos se sarjakuva. Sit mä oon oppinut tosi paljon ja sen avulla niin kuin ottanut. Tai se on kai niistä kipinen ottaa selvää asioista. Näin. Mut joo. Siinä oli nyt kaikki. Mä oon puhuvalärpättänyt melkein tunnin. Se rupeaa tuntumaan. Mulla on kauhean nälkä, koska mä en ole syönyt. Ja nyt mun pitää seuraavaksi vaan katsoa tää läpi. Kiva. Olemme samassa veneessä siis siinä mielessä, että teiltä urakka on nyt ohi. Ja multa se urakka alkaa. Mutta mä toivon, että tää kuulostaa jo etäisesti järkevältä ja että mä en ihan kauheasti pitkästyttänyt teitä niin paljon kuin pitkästytin just itteeni. Katsotaan. Mä yritän oppia tästä ja tehdä tämän paremmin ensi kerralla. Ja jos ensi kertaa edes tulee. Me nähdään seuraavan kerran Rettuin podcastissa. Yes, moikka moikka. Nähdään.